No moikka moi! Palautteenantotilanteeseen valmistautuessasi voit vastata itsellesi seuraaviin kysymyksiin. Kuka, mitä, missä, milloin ja miksi. Kuka olet suhteessa palautteen vastaanottajaan? Kuinka läheinen suhteenne on? Kuinka tuttuja olette keskenänne? Sitä luottamuksellisempi suhde ja sitä rakentavampi palaute. Mitä palaute koskee? Rajaa palautteesi muutamaan keskeiseen asiaan. Missä ja milloin annat palautteen? Suosi rauhallista tilaa, jossa on mahdollisuus pysähtyä palautteen äärellä. Pohdi, miksi annat palautteen ja miten palautteen vastaanottaja voisi antamasi palautteen hyödyntää. Johdattele palautteen vastaanottaja tilanteeseen. Varmistu siitä, että hän on tilanteen tasalla ja ajatuksineen läsnä. Mikäli mahdollista, esitä palautteesi itsereflektoivien kysymysten muodossa, joihin palautteen vastaanottajalla on mahdollisuus vastata. Rakenna palautteesi niin kuin mikä tahansa muukin puheenvuoro, aloitus, keskeiset sisällöt ja lopetus. Kohdista palaute toimintaan, ei persoonaan. Toimintaan kohdistuva palaute voisi olla esimerkiksi äänen voimakkuutesi nousi palautteessa. Salli vastapalaute, pyri yhteisymmärrykseen palautteen vastaanottajan kanssa.